Tervetuloa Rikosverkkoon. Tänään käsittelemme murhaa, joka järkytti koko Yhdysvaltoja ja erityisesti sen nuorisoa. Tämä ei ollut perinteinen tapaus, jossa pitkä kauna johti kammottavaan tekoon. Tämä oli tarina, jossa parhaat ystävät toimivat tekijöinä. 16-vuotias Skylar Neese katosi kesällä 2012 ja hänen kohtalonsa paljastui vasta kuukausia myöhemmin. Se oli jotain, mitä kukaan ei olisi voinut kuvitella. Tämä tapaus muistuttaa meitä siitä, että joskus pahin uhka ei tule kaukaa, vaan se voi löytyä omasta lähipiiristä. Tervetuloa mukaan tutkimaan, mitä todella tapahtui Skylar Neeselle, kun kaksi hänen läheisintä ystävänsä päätti, että hänen oli kuoltava. Skylar Annette Neese syntyi 10. helmikuuta vuonna 1996. Hän oli ainoa lapsi ja kasvoi West Virginian Morgantownissa. Hänen vanhempansa Dave ja Mary Neese rakastivat tytärtään syvästi, ja perhe oli tiivis. Skylar oli fiksu, kunnianhimoinen ja sosiaalinen. Hänellä oli tapana lukea paljon, ja hän menestyi hyvin koulussa. Skylar opiskeli University High Schoolissa, missä hän oli tunnettu eloisasta persoonastaan ja nokkelasta huumorintajustaan. Hänen haaveenaan oli opiskella lakia ja tulla asianajajaksi. Skylar ei ollut mikään syrjään vetäytyvä nuori, vaan hänellä oli aktiivinen sosiaalinen elämä. Hänen ystäväpiirinsä kuuluivat erityisesti Sheila Eddy ja Rachel Shove, kaksi tyttöä, jotka tulisivat näyttelemään kohtalokasta roolia hänen elämässään. Sheila ja Skylar olivat olleet ystäviä pienestä pitäen. Rachel tuli kuvioihin myöhemmin, mutta kolmikko hitsautui nopeasti yhteen. He jakoivat paljon. Musiikkia, salaisuuksia, poikajuttuja ja nuoruuden kipukohtia. Mutta juuri tämä ystävyys, joka vaikutti ulospäin tiiviiltä ja lämpimältä, piti sisällään jotain hyvin myrkyllistä. Vuoden 2012 aikana Skylar alkoi huomata muutosta ystävyyssuhteissaan. Hän tunsi usein jäävänsä ulkopuolelle, kun Sheila ja Rachel viettivät aikaa kahdestaan. Kolmikon välinen dynamiikka muuttui ja riitoja syntyi yhä useammin. Skylar alkoi ilmaista turhautumistaan Twitterissä ja hänen päivityksensä olivat täynnä piikkejä, jotka viittasivat ystävien petokseen. Esimerkiksi yhdessä twiitissä hän kirjoitti: "You doing shit like that is why I will never completely trust you." Näistä viesteistä on päätelty, että Skylar oli saanut tietää jostakin vakavasta tai arkaluontoisesta asiasta ystävistään, ehkä jostain, jota nämä eivät halunneet paljastettavan. Skylarin epäilykset ja avoin kritiikki aiheuttivat jännitettä, ja se sai Sheilan ja Rachelin tuntemaan olonsa uhatuksi. Ystävyyden pinnan alla kyti jotakin synkkää. Ei ollut kyse tavallisista teiniriidoista, vaan tilanne eskaloitui kunnolla, kunnes päätös oli tehty. Skylarin oli kadottava, lopullisesti. 5. heinäkuuta 2012 Skylar tuli kotiin töistä noin kello 22.30 ja jutteli hetken vanhempiensa kanssa ennen kuin vetäytyi huoneeseensa nukkumaan. Mutta keskiyön jälkeen talon valvontakamera tallensi Skylarin livahtavan ulos ikkunastaan. Hän nousi autoon, jossa istuivat hänen parhaat ystävänsä Sheila ja Rachel. Tytöt ajoivat kaupungin ulkopuolelle. Heillä oli mukanaan vaihtovaatteita, pyyhkeitä ja veitsiä. Kaikki suunnitelmallisesti valmiina. He pysäköivät syrjäiseen paikkaan, jossa he olivat olleet aiemmin. Rachel väitti myöhemmin, että heillä oli syy pysähtyä sinne. He halusivat polttaa kannabista ja jutella. Mutta pian Skylar huomasi, ettei kaikki ollut kunnossa. Kun hän kääntyi sytyttämään tupakkaa, molemmat tytöt hyökkäsivät hänen kimppuunsa. He puukottivat Skylaria yhteensä yli 50 kertaa. Skylar yritti paeta, mutta hän kompastui ja kaatui. Hänen viimeiset hetkensä olivat täynnä pelkoa, pettymystä ja tuskaa. Tytöt vetivät ruumiin syrjään, peittivät sen oksilla ja mullalla ja poistuivat paikalta. Kun Skylar ei ollut seuraavana aamuna kotona, hänen vanhempansa huolestuivat välittömästi. Mary Neese meni katsomaan hänen huonettaan ja huomasi ikkunan olevan auki. Hänen puhelimensa ja laturinsa olivat poissa,
mutta kaikki muut tavarat olivat paikoillaan. Vanhemmat ilmoittivat katoamisesta poliisille. Aluksi viranomaiset suhtautuivat tapaukseen kuten moniin teinitytön katoamisiin. Oletettiin, että Skylar oli karannut tai viettämässä aikaa ystäviensä kanssa. Mutta Skylar ei tullut töihin. Paikkaan, johon hän ei ollut koskaan aiemmin jättänyt saapumatta ilman ilmoitusta. Tutkijat haastattelivat Sheila Eddyä ja Rachel Shofia. He kertoivat tarinan. Olivat ajaneet Skylarin kanssa yöllä ja jättäneet tämän kotiin noin tuntia myöhemmin. Valvontakamerat kuitenkin osoittivat, ettei Skylar koskaan palannut kotiin. Tarina ei pitänyt. Kuukausien ajan vanhemmat tekivät etsintöjä, jakoivat flyereita ja kampanjoivat julkisesti. Skylarin katoaminen sai osavaltiotasolla näkyvyyttä, mutta mitään ei löytynyt. Sheila osallistui suruun, twiittasi tunteikkaasti ja tuki perhettä. Kaikki näytti aidolta, kunnes järkyttävä totuus paljastui. Tammikuussa 2013, lähes 6 kuukautta Skylarin katoamisen jälkeen, Rachel Shof sai hermoromahduksen. Hän käyttäytyi arvaamattomasti, hänellä oli raivokohtauksia ja hänet vietiin mielenterveyslaitokseen. Siellä, painostuksen ja omantunnon tuskien alla, hän murtui ja kertoi totuuden poliisille. Rachel tunnusti murhanneensa Skylarin yhdessä Sheilan kanssa. Hän paljasti tarkan tapahtumapaikan ja kertoi yksityiskohdista, jotka vain syyllinen voisi tietää. Kun poliisit kysyivät teon motiivia, Rachel sanoi kylmästi: "Emme vain pitäneet hänestä enää. He olivat suunnitelleet murhaa kuukausia. He päättivät tehdä sen yöllä, kun kukaan ei huomaisi. Skylar luotti heihin, ja juuri siksi he pystyivät toteuttamaan suunnitelmansa." Rachel johti lopulta viranomaiset paikkaan, missä ruumis oli haudattu. 6. tammikuuta 2013 Skylarin jäänteet löydettiin syrjäiseltä alueelta Pennsylvanian maaseudulta. Lumi ja sääolosuhteet olivat peittäneet ruumiin, mutta Rachel tiesi tarkalleen, mihin he olivat sen jättäneet. Helmikuussa 2013 DNA-testit vahvistivat, että kyseessä oli Skylar Niese. Perhe sai vihdoin varmuuden, mutta samalla heidän pahimmat pelkonsa vahvistuivat. Murha oli ollut raaka, suunniteltu ja täysin tarpeeton. Sheila Eddy todettiin toiseksi syylliseksi vasta syyskuun alussa. Hän oli jatkanut tavallista elämäänsä, käynyt koulua, julkaissut kuvia sosiaalisessa mediassa ja ollut Skylarin muistotilaisuudessa. Koko ajan hän oli tiennyt, mitä oli tapahtunut. Rachel Shof myönsi syyllisyytensä ja sai 30 vuoden tuomion toisen asteen murhasta. Sheila Eddy puolestaan sai elinkautisen vankeusrangaistuksen, joka sisältää mahdollisuuden ehdonalaiseen vapauteen 15 vuoden kuluttua. Tuomarit ja syyttäjät kuvasivat tekoja erityisen julmiksi, harkituiksi ja kylmäverisiksi. Skylarin vanhemmat kampanjoivat myöhemmin lainsäädännön puolesta. Heidän aloitteestaan säädettiin Skylar's Law, laki, joka mahdollistaa nopean toiminnan teini-ikäisten katoamistapauksissa ilman pakollista monen päivän odotusaikaa. Kiitos taas videon katsomisesta, jätä videolle tykkäys jos pidit siitä. Jatketaan rikosverkon kasvattamista taas seuraavassa videossa.